Tervetuloa Sipan jatkepajalle. Jatketaanpa taas tätä E12-projektia ja tämä oli viimeksi vähän niinku meni vituksi tämä vaihelaatikko kytkinkupan modaus, koska tässä on tosiaan se M62 luotan kytkinkoppa ja sitten kun tästä vetäisi rälläkällä pois tästä M47 ZF:stä, niin tässä on tämmönen kevyt koko ero tässä, melko vittumainen tämä väli tästä hitsata umpeen. Niin tämä meni vähän niinku vituksi tässä näin, mutta eiköhän me saada se hitsattua siitä, että välisesti se mikä tässä meni vituksi, niin se meni jo silloin kun mä ostin tämän lootan, eli mun olisi pitänyt ostaa N47-versio, ei M47-versio. M47-versiossa olisi tämä kytkinkoppa ilmeisesti muutama sentin isompi, niin silloin se aika lailla suoraan saa hitsattua tähän näin, mutta tämä nyt on lähinnä ekstra hommaa, mitä tästä tulee, eiköhän mä tuu onnistumaan tällä laillakin näin, mutta lisää hommaa ja varmaan jos tämä olisi onnistunut, niin on tämä sen verran iso homma, että jos itse niin suunnittelette tekevän, niin ei ehkä kannata, että se MS-koneistus, miltä tuo kytkii vauhtipyöränne tuli, niin taisi muistaakseni 3,5 tehdä tämä operaatio, niin se ei nyt loppuksi ole edes paha hinta tästä näin. Mutta kokeillaan nyt nämä tuusota valmiiksi, katsotaan mitä tulee, jos ei onnistu, niin ostetaan vittu uusi loota ja pistetään sinne MS-koneistukselle tehtäväksi. Mutta mä sitten tässä mietin, vähän tosiaan on tärkeää saada tämä kartaani, tämä pääakseli suoraan linjaan sen kartaanin kanssa, ei kartaanin kuin kampuolin kanssa. Mä mietin vaikka ja mitä jikejä, että miten mä teen sen ja sitten tämä olisi ihan jees saada tämä pinta suoraksi, että tätä vasten pistetään sorvissa, mutta tämä ei mahdu tuohon, tai siis mahtuu meidän sorviin, mutta se, että ei se kelekkä mahdu kulkemaan alla, niin ei mahdu tätä sorvaa, mutta sinänsä se ei nyt oikeastaan niin haittaakaan, koska me ei saada sitä makkaamaan tämän päälle, koska se on paljon pienempi, niin pitää keksiä jotakin muuta. No, mä sitten tosiaan mietin vaikka mitä kaiken maailman jikisysteemiä ja sitten monestihan tämä laatikko puretaan kokonaan ja tehdään semmonen jytypalikka. Esimerkiksi sillä voi tehdä, että sorvat siihen, sulla on tyhjä lohko, sorvat siihen sen tangon, sitä laakeripukkia pitkin ja sitten se tanko menee tänne laatikon tähän päälaakeriin läpi ja semmonen suora linja ja sitten hitsataan se kiinni siitä. No, se vähän ehkä haiskattaa isolta operaatiolta meikäläisille ja ei mulla olisi varalohkoja tai mitään mistä tehdä. Niin. Aika niin kuin mietin, niin mä päätin tämmöisen ratkaisuun, en tiedä toimiiko tämä, mutta tässä mulla on näitä, mikä tämä on, pilottilaakeri tuonne kampuran sisään. Tämähän jos pistää, että yllättäen tiukasti tähän menee ja kampuraan kanssa, mutta tämähän heiluu, eli jos mä vaikka pistän tämän nyt tähän, niin tämä vaihelaatikko pääsee heilumaan. Tai mietin, että jos mä pistän 2 näitä tähän peräkkäin, niin silloin tämä ei pitäisi päästä heilumaan, se pitäisi olla tosi suorassa tässä vaiheessa. Ja sitten mä sorvasin äkkiä tämmösen holokin tuohon, eli näin. Niin nyt kun mä nämä naputtelen tänne kampuran sisään, niin tämä päälaakeri, tämä pääty, tämä pitäisi olla just tarkkaan sillä etäisyydellä tästä vaihelaatikon kiinnityspinnasta, mitä se salamisen mikä sitä MS-koneistuksessa sanoo mulle. Niin mä ajattelin, että mä vaan nämä naputtelen tuohon kampuraan kiinni, pistän koneen suoraan pystyyn ja pulttaan tämän siihen lohkoon kiinni ja lasken tämän vaihelaatikon näiden varaan tuohon ja sitten kun se tosiaan se laatikko kun moottori on suorassa, niin se pitäisi olla omalla painollaan koko paketti suorassa ja mä varovasti täällä takkäilemaan ja hitsailemaan ja tähän on tuo ura jollakin alumiinipalasilla ja muuta, niin semmosen. En tiedä onnistuuko, jos ei onnistu, niin sitten tosiaan pistetään sille MS-koneistukselle menemään, mutta kokeillaan. Elikkä katsotaanpa tämä moottori, minkä näköinen homma se nyt oli. Joo, mulla on tämä moottori tässä tosiaan tällä pystyssä. Olen öljyt ja muuta valotellut tästä jo pihalle, että pitäisi tällä tehdä. Tämä näyttää vähän niinku joka paikasta vuotavan tämä mylly täältä, mutta sitten kun tämä menee paikalleen, tai siis ennen kuin tämä menee paikalleen, niin käytetään kaikki irti ja vaihdan kaikki tiivisti ja pestään ja muuta. Että tässä vaiheessa kun näitä tehdään, niin ei oikeastaan siitä tarvitse murehtua. Mutta tosiaan, tämähän nyt aika lailla tyhjä.
Tähän tulee tämä, mikä tämä onkaan, vetolevy. Tällä lailla. Tässä on tämä triggerikehä, tuota toimii startti. Nyt tulee tämä MS-koneistuksen vauhtipyörä tuohon. Tämä paketti pultataan tällä lailla kiinni. Pikkusen nafteja näköjään on pultu. Tällä pultataan se kiinni ja sitten tulee tämä SRE-asetelma täältä päälle. Tähän malliin. Tuollain ja sitten siihen tulee vaihelaatikko päälle. Noniin, semmonen paketti. Mä sen verran tässä jo kokeilin, että laskin sen vaihelaatikon tähän päälle ja se mahtuu tämä kytkin niin mahtuu pyörimään sen vaihelaatikon sisälle. Että siinä puolesta ei ole ongelmaa. Vaikka se meni syvemmällekin, niin se mahtuu olemaan. Niin, tää on niin ok. Voidaan tämä jättää pois. Ja tuolla tosiaan näkyy tuo triggeripyörä, tai tuon Campura-Ascent koloni. Tämä on tosiaan tärkeää näitä M60 esimerkiksi lootat ei passaa tähän, koska niissä ei ole tätä näin. Mutta joka tapauksessa mä kytkin takaisin pois tästä ja pultataan tämä kiinni. Mä vähän otan rälläkällä tätä pintaa, että se voi ruveta hitsaamaan siitä ja kokeilla niin laskea loota tuohon paikalleen. No niin, siinäpä se lököttää. Mä oon vielä pari kertaa tarkastanut kaikki mitat. Tässä kohdalla olla tuo, niin kuin sanoin, niin 2 laakeria tuntuu pitävän tuo kytkiakselin tosi hyvin suorassa. Toki tässä sitten on jonkun verran heittoa tästä, kun sehän tuo pääakseli loppuu tuonne puoleen väliin. Niin se siinä on vain 1 laakeri ja se vähän pääsee kallistumaan. Nyt tällainen. Sillä lailla kun tämä moottori suoraan, että tämä nyt pitäisi olla tässä vähän niin kuin keskikohdassa, eli se niin makkaa tasaisesti koolisen päälle. Pitäisi olla nyt suorassa tämä homma. En toki voi vannoa, että onko se, mutta mä taidan nyt vaan jolottaa tämän homman tästä näin ja katsotaan mitä tuli. Että tässä nyt hirveästi rahaa menetetty, vaikka tää menisikin vituksi. Mutta joo, otin tuosta kunnolla pirralla ja rälläkällä tätä hapettunutta alumiinia pois, kun mikä ei enemmän persestä kuin hitsata alumiinia, missä on kaikkea öljyä, rasvaa, paskaa, hapettummaa ja muuta, niin niistä on nyt ihan kunnolla otettu pois. En tiedä, olisiko pitää vielä kauempaa, kun se tahtoo kaikki tämä sonta sitten äkkiä uijaa tuohon saumaan mutta jos ei ole tarpeeksi, niin otan sitten lisää tuosta noin. Niin. Ruvetaanpa se hitsuttelee siihen paikalleen. Katsotaan mitä tulee.
No niin, nyt meillä on se 6-pykäläinen manuaali hitsattu kiinni tähän koppaan. Eli aika hyvällä mallilla. Nyt pitää vielä ottaa irti ja hitsata sisäpuolelta ja sitten varmaan vielä kertaalleen pyörättää ulkopuolelta. Niin sitten tämä homma olisi valmis. Eli jos jaksaa, me sitten maalata loota, mutta jos ei jakseta, niin ei muuta kuin lyhyen paikalla ja siinä vaiheessa. Että täältä lyörii vielä läpi kevyesti, eli ainakaan aivan umpikierroa vetänyt sitä nyt tuossa. Saa nähdä, onko sitten pitkään kielen käytössä sun muuta, mutta ainakin nyt vielä näyttää hyvältä. Jaha, no tilanne on semmonen, että mä tätä hitsasin, sain välillä oikeinkin nättiä saumaa tehtyä, siis omasta mielestä tosi nättiä saumaa. Ja välillä vähän niinku tuossakin kun tätä toista puolta hitsasin, niin tuli semmosia, se välillä niinku meni röpöiläksi ja kuplui tämän sauman vasta. Ja yhtäkkiä niinku tässä hitsasin, niin se rupesi tekemään aivan hirveätä röpöilää koko ajan tähän näin. Niin kuin näkyykin, että täällä on toista röpyilää siellä täällä. Niin en tiedä, se oli niin paska se hitsaaminen, että mä lopetin siihen. Mä sain just tämän tehtyä. Tämä tosiaan viimeinen pätkä röpöilää, toivottavasti mä ehkä joudun tämän tästä tekemään uusiksi. Mä vaivaa, että halkiiko tämä tästä näin paskaa hitsaa saamaan. Mutta kumminkin en pystynyt sitä jatkamaan. Mä rupesin selvittelemään, että minkä vitun takia se rupesi tekemään röpöiläksi. Mä kävin kaiken läpi. Mä vaihon elektrodit, terottelin, katsoin kaikki maapiuhat, kaikki mikään ei perissä muuttunut, se yhtäkkiä rupesi tekemään röpöillää. Kaiken kävin läpi, en löytänyt mitään vikaa. Maapiuha vähän oli lämmennyt sun muutaman kakeparanta, laitoin uudestaan se piuhan kiinni siihen, mutta ei selvinnyt. Mä lopulta tulin vaan siihen tulokseen, että jotenkin tuo pullossa oleva loppukaasu on jotenkin aivan paskaa. Siitä hyvin tulee kaasua, mutta vaikka mä käännän sen kaasun kokonaan pois, niin mä saama näyttää ihan samalta, mitä ilmankin sitä kaasua. Tuli siihen lopputulokseen, että tuo loppukaasu pullossa on jotenkin pilalla. Jätetään tämä tähän vaiheeseen ja jatketaanpa sitten joskus myöhemmin. Toivotaan, että se on tuo kaasupullo eikä tuo hitsaskone. Se vaikuttaa tosi ihan siltä, että nyt on tuo kaasu huonoa. Mennään sivuun ja jatketaan myöhemmin. No, meillä on tuossa autossa muutakin tekemistä, niin siirrytäänpä siihen puoleen. No niin, se pääsi ottaa vähän näitä erilaiselta mitä viimeksi. Petri on täällä ahkeroinut ja ottanut se vanha mädän keulan tästä pois. Se mä pistän tähän videota, jos se Petri otti sitä, otti se jotakin.
Mutta joka tapauksessa meidän nyt pitää tästä näin jatkaa. Tässä saadaan tämä uusi kelhassikka tänne paikalleen. Tähän periaatteessa on kun vaan liitsailee tähän. Mutta se on ihan jees olla jotakin. Mutta se on ihan jees olla jotakin mihin hitsata. Tämä näkköä on mätä täällä alhaalla, mutta tuossa uudessa näyttäisi se tulevan sen mukana. Eli pitää ottaa täältä vielä nuo auki. Sitten toisekseen tämä näyttää aukolta täällä. Sitten on ruostereikä. Tämä on ruosteessa. Tämä on ruosteessa. Tämä on vielä pahemmin ruosteessa. Tässä on reikä. Tämä on ihan paperia. Eli niin kuin mä sanotaan, tässä on jotakin mihin hitsata se kiinni. Mä on sen verran paskanen, täällä on massaa. Mä en ihan niin näe, että missä täällä on ruostesta ja missä on likkaa ja massaa sun muuta. Tänään piti sattaa, mutta minusta tuolla on oikein hyvä aurinkoinen ilma. Mä tain pukata tämän pihalle ja ottaa tämmösen kunnon piikkilänkalaikan ja vielä tästä urakalla kaikkia massaa, maalia, sontaa, paskaa pois. Ja katsotaan niin sitten mitä on tilanne. Pitää ruveta tekemään paikkapaloja tänne näin ja se niin poispäin. Joo, pukataan pihalle Maru. Otetaan nämä ensin tästä pois. Joo, siinä oli vähän niin kuin mä pelkäsin, että siitä ei taho oikein ehjää peltiä löytää. Mä ja tehdään sillä, että mä aloitan tästä palasesta. Mä leikkaan tuosta noin poikki, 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 poikki. Pistän sitten auki, poikki. Ja voidaan tehdä tämän ja tämä alareuna uuden ja sitten lähdetään pikkuhiljaa siitä eteenpäin.
Joo, sitä sai tervettä peltiä etsiä ihan urakalla. Tässä oli oikeastaan hyvä, että porasin tämä auki, kun niin kuin monesti tahtoo olla tuossa ruostetta pinnassa, niin sitä on myös täällä pistehitsien välissä. Mä sain nämä putsattua oikein hyvin nyt puhtaaksi, ja tähän voi hyvä pestää uutta peltiä. Perkele nuo pääskyset. Joo, nyt on ovet kiinni. Niin. Ja sitten nyt pääsi leikkaamaan, kun näköjään oli umpirustunut kiinni nämä, mikä on puskurin kannalta kiinni pultit täällä, niin pääsin leikkaamaan ne pois siitä. Tästä kun ei ole tullut tekemässä nyt mitään museoentisöintiä, niin mä vaan hitsaan muttarit tänne kiinni, että saa sitten sen paikalle ja se puskurin kannakki ja sillä selvä. Ja tosiaan olen tuosta ottanut lamelilaikalla puhasta peltiä esille nyt. Siihen voi nyt hitsata uuden kiinni. Tätä ei leikannut pois. Kun tämä on hyvä vähän niin kun tehdä palanen kerrallaan, niin se monesti tahtoo ottaa, kun tästä jos otat kokonaan pois, niin no missähän se oli sitten täällä alareunassa tämä kohta sun muuta. Niin hyvä tehdä noin palanen kerrallaan, ja kun saadaan tämä tehtyä, niin sitten tehdään tämä ja sitten siirrytään tuonne puolelle. Tuonnekin näköjään yllättäen paljon löytyy tuolta ruostetta, niin mä varmaan teen aika lailla tuokin pelli uusiksi tuosta. Ja tuoltakin löytyy lisää ruostetta, niin tuokin menee uusiksi. Niin vasta sitten kun ne on kiinni, niin sitten voidaan pistää tämä koko keula tähän paikalleen. Mutta nyt pitää ruveta tästä rapsakasta palasesta tekemään sinne CAD-mallia. Varmaan pitäisiköhän eka ehkä tehdä tämä täältä, pistää se täppeillä kiinni ja sitten tämä pohjapalanen tästä. Ja tässä on tämmöistä urraa sun muuta, niin pitää jonkunnäköinen ruksi vetästä tuolla sikkikonnella tuohon ja sitä rattaa, niin ruvettapa se tekee seuraavaksi. Siinäpä se mätäpalanen on nyt. Mä tuosta pahvista vähän niin leikkelin nyt jäljensin tuo reunan muodon tuosta. Nyt vähän hankala näyttää, mutta niin se on aika tarkkaan. Mä otin tuo muoto tuosta, niin ei muuta kuin lätkästään tänne pellin päälle ja tussataan tuosta ja sitten mennään leikkelemään palanen irti.
No, se on valmis. Mä veikkaan, että mulla on vielä tällä kertaa aikaa tämä tehdä uusiksi. Mä leikkaan vielä tästä siivun ja taittelen tuo uuden ja hitsaan paikalleen. Nonni, sepäkulma on siinä valmiina. Se ei ole täydellinen, mutta tähän kun pistää sitten saumamassat ja pikkusen kittiä ja muuta, niin se todennäköisesti näyttää tosi hyvältä siinä vaiheessa. Niin seuraavaksi tää hitsa tosi uusi keula paikalleen, mutta vielä on tuo toinen puoli tekemättä. Petri varmaan tekee sen toisen puolen ennen kerkeinen minua, mutta tälle ei oikeastaan tarvitse muuta kuin pistetään tätä ohutkuntoa tätä sinkkimallia päälle, että se ei lähde uudestaan ruustamaan, kun tämmönen kun minä putsasin tinnerillä viimeisen päälle kaikki tästä näin, niin tänne suojaamaton pelti tosi äkkiä rupeaa ruostumaan uudestaan. Niin pistetään sen takia sinkkimalli päälle ja se varmaan saa olla siellä niin kauan, että joskus tehdään sitten konehuoneen pohjatyöt tähän näin. Suihkitaanpa tämä tähän päälle ja varmaan tämän kerran video alkaa olla siinä.